Pari kuvaa. Joo, totta kai. Niin, tässä on tää oleskelupyhä. Myynnissä meillä on oma kotitalo. Pihapiirissä kauniissa hei. 294. 4 tässä on hei. Olohuoneen lisäksi on kirjasto ja takka, isot terassit, lovat viihtyisyyttä ja lämmin 2 auton talli. Sisätulon yhteydessä käyntiauto talliin. Mukavaa sekin on hei. Kaunis valoisa rinnetontti, Jossa istutuksia hei. Keittiö on täällä. Sauna on tuolla. Siellä huone. tuolla huone, Saunassa myös pukuhuone. katselkaa rauhassa vaan. Tonttia tässä on myöskin oma, Yli 700 neliötä hei. Ohrapuu siellä ja jasmiini tuolla. Siellä puu, tuolla puu, hymyssä on sulla suu, kaunis nurmikkohan. Seuraavaksi alkaa virallinen esittely. Ostakaa koti tästä hei!